Niin, Pena, mites se oli se, nyt jos otetaan 20 kerran vielä, niin se, meidäks kuusin alkoille puhua siitä halkohommasta, tai saaks tää nyt, ketä sit kuti nekkuu vetää? Saaks? Ei, mut en mä aio alapuolella. Ei kato toi silleen olisi hyvä ottaa kyllä esiin. Tuossa kato ei pääse selän takana vaan mitään tekemään, hei. Voisiko sille soittaa? Mahtaisiko prepaid liittyvästä tekstistä? Eikö se vois mitenkään soittaa? Toinen on toi Nen hoitaa, hei. Nen hoitaa, nyt ensin siis nekkuu vetää neniä, ei nen. Kato, kun sä, ei kukas sen keksi muuten tänne, ettei saa sahata. Kukas se oli, hei, Pena? Kukas sä nyt keksi, ettei sahata saa, hei? Kuka se sulle keksi? Kukas sen sanoi, kukas sanoi, ettei saa sahata, hei? Kuka? Sitä vetää neviä. Miksi vetää nekkuun nyt sitä ensin, joka sanoi, että ei saa? Eli se oli nyt tää joku päällikkö. Ei kuvata. Ei passaa ajatella. Mutta no niin joo. tietysti se on se, että jos nää äijät nyt tekee niinku selän takana kato nyt sopii kesken. Jos tulee Haapamäellä diskuryhmä ja diskuryhmä tulee sieltä, sehän vie sun homma. Hei, ne vie Suomesta sieltä maitojunalle kertaa, maitojunalle takas sieltä. Miten se kuule ratkaistu sitä homma? Oho. Onko sulla laitetaan prepaid liittymään? Laitat tekstiviesti sille naapulle. Joo. Onko sille... Löytyykö tähän mitään ratkaisua tähän hommaan? Ei kuvata. Olisiko sille alapuolelle